Let's go! Hellurei! Moikka, mä oon Jonna Hakkarainen, ammattinyrkkeilijä ja kasvatustieteiden opiskelija Tampereen yliopistosta. Tällä videolla me jutellaan mun henkilökohtaisen valmentajan Marjut Laustin kanssa vähän urheilusta ja valmennussuhteista ja ehkä eniten just siitä näkökulmasta, että miten meidän valmennussuhde on kehittynyt tässä vuosien varrella. Me jutellaan niin paljon, että ajateltiin, että laitetaanpas ekaa kertaa ihan mikki päälle ja katsotaan, mitä tapahtuu. Jep. Mutta mennään heti asiaan. Jonna, kerro, miten musta tuli sun valmentaja? Joo, silleen, kuinkahan kaukaa tästä lähtisi, mutta tosiaan mä asuin siis Lahdessa Marjut Nokialla, olin lahtelaisessa seurassa reenaillut ja siellä oli mun aikaisempi valmentaja ollut. Ja sitten siinä monen mutkan kautta ehkä oli silleen niin kuin, tuli hyvin selväksi, että nyt täytyy valmentaja pistää vaihtoon ja mä mietin pääni puhki itse monta kuukautta siis mietin silleen niin kuin kaikkia suomalaisia valmentajia ihan niin kuin, että tiesin, että Lahteen ei kannata jäädä, mutta että mistä sitten niin kuin semmoinen seuraava valmentaja ja niin kuin ylipäätään ehkä reeniympäristö ja kaikki. Niin sitten oli vähän random, kun mä tämmöisen mun sparrikaverin sain mieleen ja laitoin viestiä, että mitäs muuten, että kiinnostaisiko ehkä lähteä mua valmentamaan sitten niin kuin seuraavaksi jossain vaiheessa. Mulla oli oma nyrkkeilyura silloin vielä kesken, loppusuoralla, mutta kesken. Ja mun vastaus Jonnalle oli, että niin kuin periaatteessa joo, mutta mä haluan sit niin kuin, se on tai off. Että mä joko oon siinä täysin mukana tai sit mä en ole ollenkaan. Joo, jep, ja jotenkin toikin oli just silleen, että mä olin ehkä kokenut, että ihan sama keltä mä niin kuin kysyisin, kuka haluaisi mua valmentaa, niin kaikki vastaisi silleen, että joo, mä haluun, tai silleen. Mutta sitten kun itselle kuitenkin esimerkiksi siinä vaiheessa mä olin ihan silleen, että mä muutan niin kuin nyrkkeilyn perässä ja tietyllä tavalla, että kaikki on nyt niin kuin elän sen ehdoilla, niin mä haluan, että mun myös tuleva valmentaja ottaa sen mun uran niin kuin tosi vakavasti tai sillain, että se ei ole pelkästään, että joo, kyllä mä voin sua valmentaa, koska sä oot jo Suomen mestari tai jotain muuta, että sehän on niin kuin kiva meriitti myös valmentajalle siinä vaiheessa, niin halusin, että joo, saan jotain siitä valmennussuhteesta varmasti, mutta myös, että siinä on niin kuin ymmärretään, kuinka ison asian äärellä niin kuin ehkä ollaan molemmat. Tässä oli jännää jotenkin se, että mullahan ei käynyt kertaakaan edes mielessä se, että vitsi kun mä saan valmentaa jo niin kuin noin hyvää urheilijaa. Niin. Mä en niin kuin ajatellut sitä, että mä saisin siitä jotain meriittiä, kun sä olit niin hyvä. Tavallaan se on vähän hassuakin, että mä kamppailen sen oman uran ja sen loppumisen kanssa samaan aikaan, kun mä alan valmentaa sua. Mutta se lähti siinä mielessä menee niin kuin oikeaan suuntaan ehkä siinä heti, että ei tullut semmoista asetelmaa, että minä nyt tässä näin niin kuin näytän, miten asiat tehdään, vaan se ajatus oli alusta asti niin kuin itse asiassa kaikissa mun valmennussuhteissa. Ensimmäinen ajatus on aina ollut, että mä haluan auttaa. Jep. Ja se vaan sitten, että mä tiedän miten auttaa, niin se ei ollutkaan sitten sunkaan ei sit loppuviimeksi ollutkaan niin yksinkertaista kuin ehkä voisi ajatella. Niin, no mun kohdalla musta tuntuu, että mä tulin melkein heti perään sellaiseen vähän murrosvaiheeseen tuossa mun urheilijuuden kanssa tai jotenkin, että mullahan oli tosi selkeä käsitys ja niin kuin ihan kaikki oli mun päässä tosi selvää silloin, kun me niin kuin aloiteltiin tätä valmennussuhdetta ja näin, että sitten siitä hyvin nopeasti ehkä alkoi silleen rakoille ja tuli niin kuin tosi isot muutokset niin kuin mun maa-ajatteluun ja kaikkeen. Se oli kyllä niin kuin ihan jännittävän vaiheen ollaan niin kuin tavallaan käyty läpi tollainen. Joo, ja tämä niinku asioiden läpikäyminen on tavallaan mun mielestä ehkä yksi semmoinen aika leimaava sen meidän valmennussuhteessa, että ei ole niinku missään vaiheessa ollut semmoinen, että nyt meillä on tässä valmentaja ja meillä on tässä urheilija ja sitten meillä on se yhteinen tavoite. Totta kai nämäkin on ollut, että me mennään näitä kohti, vaan se on ollut vähän liikaakin kyllä jossain vaiheessa semmoista erilaisten kriisien ratkaisua ja menemistä, etsimistä eteenpäin. Ja niin kuin, ehkä se, mikä oli itselle siinä alussa omalla tavallaan aika haastavaa, oli se, että samalla kun musta sit, kun oma ura loppui varsinkin, niin siinä vaiheessa oli selkeästi mun rooli olla sun valmentaja. Paljon muuta roolia itse asiassa siinä vaiheessa edes nyrkkeilyssä niin kuin ollut. Et se oli ainoa, mikä piti mut niin kuin lajissa kiinni. Ja mä myös pysyin lajissa kiinni osittain velvollisuuden tunnosta, että mun on pakko sun takia pysyä siinä. Mutta se, että sparrikaverista ja ystävästä ja seurakaverista ja tommosesta, niin yhtäkkiä
voidaanko me tyyli olla kavereita enää? Niin, siis jep, koska onhan toikin silleen samaan aikaan kuin aina ollut silleen, mutta tämähän on vahvuus, että me voidaan puhua, tiedätkö, ja sä tiedät mun elämästä vaikka tosi paljon asioita, mitä jossain toisessa valmennussuhteessa ei välttämättä tiedettäisi tai tälleen, mutta sitten samaan aikaan just silleen, että kuinka paljon tässä on jotain painolastia, tiedätkö liittyen johonkin muuhun. Joo, ja esimerkiksi itselle, kun mä oon tottunut sulle puhumaan myös itse omista ongelmista, niin tuli välillä niinku semmoinen, että enhän mä voi puhua sulle niinku mun murheista, että ei ole sun tehtävä niinku kantaa niitä, kun sulla on omatkin ongelmat. Mutta tämä on kyllä tasapainottunut vuosien varrella. Mä muistan, että mulla oli tämän kanssa niinku semmoista kriiseilyä. Plus sitten sen kanssa, että kuinka paljon, koska mä oon pitänyt sua niinku itseäni parempana nyrkkeilijänä jo silloin, niin sitten se, että mulla oli monesti, että millä valtuuksilla mä nyt sitten niinku sanon sulle, että sun pitää tehdä jotain. Ja mä muistan muun muassa sellaisen hetken, nyt tulee ensimmäisiä, että mä oon näistä Laustin storytimeja, mistä oppilaat tykkää, mä oon siis opettaja, niin me treenattiin Nääshallilla ja mä treenasin itse kanssa. Joo. Ja mä parasin sunkaan ja tein jotain tiettyä juttua. Ehkä vähän itselleni nyrkkeilijänä epätyypillistä. Otin aika paljon puolustusnyrkkeilyä ja koitin saada sut niinku hyökkäämään. Joo. Ja sit sä olin sen erän jälkeen silleen ihan saakeli vihasena silleen, että sä vaan yrität tehdä musta sellaisen nyrkkeilijän kuin sä oot. Ja sit mä olin jo silleen, ei, sos, apua, niinku, mitä, ei, vaan mä haluan saada sut otteleen erilaisia tyylejä vastaan. Jotenkin menin ihan lukkoon siitä. Siis mä hämärästi muistan tämän, mutta sit mä en jotenkin ajatellut tota ehkä ihan noin, tai tiedätkö. Eikä mä muista, mitkä ne sanat siellä eikä oli silloin. Mut mua apua, nyt mä sain kiinni, koska nyt mä niinku ehkä muistin silleen, mikä mua niinku ärsytti just se, että mua yritetään saada tekemään jotain ylipäätään. Mutta toihan on just tällainen, niin kuin, että aikaisemmassa valmennussuhteessa just se lopulta tuli sellaiseksi vähän kontrolloinnin keinoksi tai miksikään, että mulla on ehkä jäänyt sieltä, tiedätkö, sellainen just, että sit se joku, mikä tahansa asia ikinä saattaa vähän triggeröidä. Joo, mä muistan, että mä silloin sanoinkin jotenkin niin, että mä en anna sulle neuvoja, jos et sä halua kuunnella niitä. Joo. Mutta tästä me päästään siihen, mikä oli itse asiassa tämä, minkä takia mä halusin puhua tästä meidän valmennussuhteesta ja ylipäänsä valmennussuhteesta, tämä ajatus siitä kontrolloinnista. Että niin kuin itsellä urheilijana oli tosi vahva, ja ehkä elämässä muutenkin, mulla on tosi vahva semmoinen tietynlainen vapauden kaipuu, että mä niin kuin, inhoon sitä, jos joku luulee tietävänsä, mitä mä haluan ja mitä mä ajattelen, ja niin kuin yrittää jotenkin manipuloida ja kontrolloida sitä, mitä mä teen. Ja enhän mä siis voi valmentajanakaan tietenkään olla semmoinen, mutta pitääkö valmentajan olla sellainen? Niin. Onko tämä nyt vähän urheilijalta? Mitä just jossain ihan tässä lähiaikoina just... Kuunteliko podcastista? En. Me juteltiin siis. Mulla tuli tästä just mieleen tämä, että vähän niin kuin, että silloin kun urheilija on vasta alkamassa niin kuin, ehkä niin kuin treenaa ja tälleen niin kuin sillä tasolla, että se oikeasti menee semmoisesta harrastelusta tiedätkö, eteenpäin. Niin kyllä mä niin kuin siinä vaiheessa koen, että semmoinen lajissa kokematon tai urheilijuudessa kokematon ihminen, niin kyllä sen valmentajan mun mielestä pitää sanoa silleen aika jämptistikin tai antaa niitä sellaisia raameja, että nyt niin kun, että jos sä tavoittelet tätä, niin sit pitää alkaa vaikka elää näin ja niin edespäin. Mutta sitten just, että siihenhän tulee niitä vaiheita ja tietyllä tavalla urheilijana kasvu on sitä, että se urheilija koko ajan niin kuin saavuttaa vähän sitä valmentajan tietoisuutta joistain asioista ja menee ehkä ylikin ja tietyllä tavalla, että jotenkin ehkä niin kuin kehittyy myös semmoisessa itseohjautuvuudessa ja semmoisessa itsetuntemuksessa. Niin ja tavallaan se urheilija, mitenköhän mä sen siinä, kun me höpistiin tässä, niin sanoin jotenkin, että urheilija saa sen oman urheilijuutensa niin kuin omistajuuden itselleen. Joo, toi sanottu. Mä oikein mietin silloin, kun sä sanoit, että... Tämä on varmaan jostain valmennusopinnoista toimittajat ja oma keksintö. Hieno, kun mutta itse kun olen niin kuin ajatellut, että valmentajana ehkä kaikkein eniten haluaisin suuntautua niin kuin valintavaiheen urheilijoihin. Ja sehän on just että ensin pitää opetella ylipäänsä harjoittelemaan. Jep. Sitten pitää ymmärtää se harjoittelun merkitys. Ja sitten
tässä vaiheessa, kun ollaan vielä alussa, niin mä kyllä odotan urheilijalta semmoista, mä oon sanonut jokaiselle, ketä mä oon valmentanut henkilökohtaiselle valmennettavalle, että sä et ole mulle tilivelvollinen mistään. Mutta jonkun pitää tietää, mitä sä teet, koska se on niinku ainoa tapa, että on se luottamus, että mä niinku tiedän, että jos mä oon jotain ohjeistanut, niin mä tiedän, oot sä tehnyt vai etkö sä oot tehnyt. Ja että urheilijalle tulee se oivallus, että joku on miettinyt nämä jutut, täällä on joku pointti, miksi mä teen näin. Joo. Ja sitten alkaa sisäistää sitä, että hän oppiikin itse asettamaan sen jo, niin kuin säkin tiedät urheilemisesta, ylipäänsä ravitsemuksesta, kaikesta niin paljon, että olisi niin kuin oikeastaan aika naurettavaa, jos mä tekisin sulle jotain niin kuin tosi tarkkoja ohjeita tässä vaiheessa. Niin, nimenomaan. Jep. Ja tuossa on ehkä just sit se kääntöpuoli, mikä niin kuin monessa valmennussuhteissa just on, että tietyllä tavalla toi on semmoinen kiva ihanne, mutta jotkut valmentajat sitten, ne ei ole ehkä huoltanut sitä valmennussuhdetta sellaiseksi, että siinä niin kuin se urheilija vaikka kokisi, että mä voin sanoa tolle, että nyt on nukuttu huonosti tai syöty päin prinkkalaa tai olinpas vähän juhlimassa viikonloppuna. Tommosia niin kuin olennaisia asioita sen niin kuin kannalta, että miten pitää vaikka arkiharjoittelua, tiedätkö, miettiä. Jep, siis mä niin kuin mietin, että suomalaisessa nyrkkeilyvalmennuksessa, ehkä muissakin lajeissa, en tiedä niistä niin paljon, mutta on vähän semmoista valmentajille tietynlaista omistushalua niin urheilijakohtaan muutenkin, niin siinä ehkä jäädään jumiin johonkin semmoiselle tasolle, että ei päästä sitä urheilijaa, niin kuin, että silloin mahtuu oikeasti niin kuin, kehittää sitä omaa urheilijuuttaan ja uraansa niin kuin eteenpäin, mutta se ei voi, koska valmentaja ei kehity sen mukana. Niin. Ja tämä on yksi asia, mikä tekee meidän valmennussuhteesta hienon, samoin kuin mun just päättyneestä tästä, kun valmensin sitä junioripoikaa, joka on nyt aikuinen, mutta kun mä niin ajattelen, että minä koko ajan kehityn urheilijan mukana niin kuin valmentajana. Kyllä. Ja mä oon myös tehnyt sitä siis niin kuin järjestelmällisesti, että mä olen niin kuin opiskellut asioita ja opiskelen koko ajan lisää, vaikka en niin kuin virallisesti opiskele. Mä oon kuullut jopa jonkun valmentajan sanoman, että mä oon valmis. Että mä en halua kehittyä, ei mun tarvitse kehittyä, mä oon valmis valmentaja. Congrats. Niin sit vaan niin miettii, että hyvä sulle, mutta entäs niille sun urheilijoille? Niin, ihan siis tosi ikävä ja sitten tietyllä tavalla kyllä toi johtaa lopulta varmasti sellaiseen vähän, että valmentaja just niin kuin ei halua nähdä myöskään siinä urheilijassa niitä, että nyt toi pärjääkin ja osaa tehdäkin ton itekseen ja ymmärtää tän jo ja näin vaan. Haluaa ehkä pysyä siinä semmoisessa, että no mutta sinä käännyt minun puoleeni joka asiassa ja olet minusta riippuvainen ja niin kuin, että toi on niin kuin kuulostaa, oli ihan sama oikeastaan varmaan mikä ihmissuhde tahansa, niin toihan olisi ihan kauhea dynamiikka. Kyllä. Ja sitten toisaalta tähän liittyy myös se, että valmentajan pitäisi jotenkin niin kuin kohtuu hyvin tuntea urheilija, mutta se, että miten tunnet, niin sekin on niin kiinni siitä, että millainen ihminen on niin kuin kyseessä. Mutta että musta itsestä tuntuu, että vaikka mä niin kuin tässäkin puhuin sitä, että valmentajana kehityn koko ajan ja haluan kehittyä ja olen kehittynyt ja oppinut paljon, niin aina kun tulee uusi valmennussuhde, niin mä tajun, että niin palataan taas niin kuin monta askelmaa tavallaan taaksepäin, että ensin mun pitää selvittää, että mitä tämä tyyppi tietää. Jos on semmoinen, joka on harrastanut urheilua aikaisemmin, voi olla toinen laji, tai vaikka olisi sama laji, niin tulee jostain muualta, tai sitten on ihan vasta-alkaja, mutta on harrastanut muuta lajia, ihan mitä tahansa. Niin, ja sitten, että millainen ihminen hän on. Esimerkiksi mulla tulee jatkuvasti näitä ongelmia, kun mä oon tottunut Jonnan kanssa siihen, että niin kuin aika pienestäkin asiasta. Mä nyt sanon, että jos on kynsilohkea, niin et sä nyt mulle snappia laita, mutta aika niin kuin siis sinänsä pienistä asioista niin tulee. Ja niin kuin, sä et ole millään tavalla, niin kuin mä en vaadi sulta sitä, että sä raportoit sun harjoittelusta, mutta sieltä tulee informaatio kuitenkin ihan niin kuin pyytämättäkin. Joo, tämä on siis hyvä asia. Mutta sitten onkin muita tämmöisiä valmennussuhteita, jotka ehkä urheilijat eivät itse ole vielä niin kuin ehkä mieltäneet myöskään, mikä mun rooli mun mielestä on heidän kanssa. Niin ei he niinku ymmärrä, että heidän pitäisi niinku kertoa mulle. Et esimerkiksi tämmöinen, että urheilija on kipeä, niin se on ollut pari päivää pois treeneistä. Se kertoo sitten mulle, että se on kipeä. Ja mä olen
sä kerrot heti, jos sulla on vähän kurkku karhea, niin sun pitää heti ilmoittaa niin kuin mulle. Joo. Munkin aivoissa mä oon ihan silleen, että niin kuin käsittämätöntä. Niin. Silleen. Siitähän pitäisi olla pienimmästäkin niin kuin jutusta olla heti niin kuin kauhuissaan kertomassa. Et on niin kuin tässä vuosien varrella urheilijoilla siis ollut aika isojakin jotain loukkaantumisia, joista mä oon niin kuin kuullut silleen, niin kuin, en nyt voi sanoa, että viimeisten joukosta, kun en tiedä, mutta mä oon ollut niin kuin pöyristynyt siitä, minkä takia urheilija ei ymmärrä, että hänen pitää kertoa. No, ei hän tiedä, jos mä en ole kertonut, jos hänellä on edellinen valmennussuhde ollut erilainen. Niin, esimerkiksi. Ja sitten nyrkkeilyssä vielä toi, että oikeasti sinne salille kilparyhmää tulee kaikenikäisiä ja kaiken tasoisia. Ja just sellaisia, joilla ei välttämättä ole niinku mitään niinku sellaista seurassa harrastamisen taustaa tai niinku, ihmisiä, jotka ei miellä itseään niinku edes urheilijoiksi. Et ne on silleen, mä niinku aloitan uuden harrastuksen, ehkä tähtään sinne kilpakehiin, mutta sitten silleen, että jos siihen on jo löytynyt silleen, että sulla on henkilökohtainen valmentaja ja koet, että se on sellaista semisystemaattista jo se harjoittelu, niin sitten silleen, että et sä voi vaan niinku leikkiä, että sun muu elämä on niinku irti tästä tai jotenkin. Joo, tämän takia mä oon nyt ruvennut pikkuhiljaa näiden uusien valmennettavien kanssa tekemään, että mä teen niille näitä kyselyitä, mun ihania urheilijakyselyitä, jossa mä kysyn niinku tavoitteista. Ja siis ihan semmoisessa, niinku, millainen olet ihmisenä, mistä nautit, millaisesta treenistä tykkäät, koska mä haluan tutustua niihin urheilijoihin. Mutta ei sekään vielä aina takaa sitä, että siis jotenkin se, mä en tiedä, olisiko se helpompaa, jos valmennussuhde syntyisi automaattisesti silleen, että kun sä tulet salille, niin tässä on nämä valmentajat ja toi alkaa vetää sulle ja sit se on sun valmentaja. Et silläkö se pitäisi niinku tehdä? Mun mielestä ehkä ei, koska tai en minä tiedä. Just taas toi, että joillekin voisi toimia, joillekin ei. Niin. Tämä on niin, mutta vähän varmaan sama kuin tuolla opettajan hommissa, että kun kaikki on niin erilaisia ja silleen pystyy vähän kaikkien niin kuin oman tavan mukaan tekemään asioita. Joten... Joo, opettajan hommassa on tavallaan helpompaa sillä lailla, että se on niin kuin selvä asia. Minä opetan äidinkieltä ja kirjallisuutta. Opetussuunnitelma on se, mikä opetussuunnitelman perusteet ohjaa sitä, ja tässä on suunnitelma, mitä tänä keväänä esimerkiksi opiskellaan. Siitä on helppo sit eriyttää jokaiselle vähän niin kuin omaan tavaan. Mä tiedän, että tolle pitää sanoa vähän tiukemmin ja pitää kehua ja tuolla saattaa olla jotain ongelmia jossain muussa elämässä ja toi harrastaa tollasta ja tollasta lajia. Mä kysyn tuolta ton kysymyksen ja tällainen näin. Mutta sitten tuolla salilla, kun se ei ole niin hallittua, ei meillä ole mitään, niin kuin, tässä on tämä nyrkkeilyn opetussuunnitelma, jota me noudatetaan ja mennään sen mukaan. Niin voisihan sellaisenkin tietysti tehdä, kyllähän lajianalyysiä ehkä ei kuitenkaan. Niin. Tai siis se voisi olla tosi järjestelmällinen valmentaja, joka haluaisi mennä semmoisen, niin kuin nyt mennään steppi stepiltä. Mutta sitten pystyisikö kyseinen valmentaja taas sitten niin kuin huomioimaan ne yksilölliset erot? Niin se on sitten taas eri kysymys. Jep. Et tietyllä tavalla noita tuollaisia rakenteitahan voi luoda vaikka ja minkä verran, mutta sitten kun esimerkiksi ei nyrkkeilyvalmentajan tarvitse olla niin koulutettu kuin sä oot vaikka, että sä oot harvinaisen koulutettu niin kuin valmennuksellisesti sekä sitten varmaan niin kuin muutenkin akateemisesti. Tai pedagogisesti. Niin, jonkin verran osaamista. Jonkin verran, niin. Mutta siis just, että tietyllä tavalla, että kun sinne valmentajissakin on niin paljon eroja, niin sehän haastaa jo ihan hirveästi. Yksi, mikä on semmoinen asia, mikä mun mielestä liittyy tähän osittain myös tähän niin kontrollin tarpeeseen tai siihen, että missä mennään, niin on se yksi omista suosikkiaiheista, niin kuin viestintä ja vuorovaikutus valmennussuhteessa. Joo. Koska vielä se, että vaikka urheilija olisi ymmärtänyt, että nyt meillä on valmennussuhde, ja mun mielestähän valmentajalle voi puhua mistä vaan. Toki on sellaisia asioita, joista on jonkinlainen sanaton sopimus urheilijoiden kanssa, että he ei niin kuin esimerkiksi tietystä yksityiselämän asioista mulle puhu, ja mun mielestä se on hyvä, että eivät puhu. Niin. Terkkuja vaan sinne, kun joku katselee, että en halua ihan kaikkea tietää välttämättä, tai siis ei mua haittaa, jos mä kuulen jotain, saa käyttää. mutta niin, että ei niinku, tietystä asioista ei tarvitse kertoa, mutta siis oma niinku, halu olisi aina semmoisen niinku, kohtuullisen avoimeen vuorovaikutukseen, jossa myös niinku, erilaiset negatiiviset tunteet on myös niinku, sallittuja.
mutta ihmiset on vuorovaikutustaidoiltaan erilaisia, Niin. plus sitten ihan siltä perusluonteeltaan, että jollekin ei ole yhtään luontevaa niin kuin esimerkiksi sanoa mitään. Joku voi olla semmoinen, että se ei osaa sanoa vastaan. Jep. Joku voi olla semmoinen, että se sanoo vastaan aina, vaikka ei olisi syytäkään. Minä itse. Joo. Mä rupean keikkumaan tässä. Mä istun niin kauan jo paikalla. Herranjestas, ihan käsittämätöntä. Mutta toi on niinku, en tiedä siis, tiedätkö jos pitäisi niinku keksiä joku tapa, millä jotenkin sellaista, Suomessa saataisiin jotenkin vähän parempaan kuosiin sellaista ihan tavallista niinku harjoittelua niinku seuroissa ja silleen, niinku, että urheilijoilla ja valmentajilla olisi jotenkin selkeämmät kuviot, niin toi on niinku varmaan joka seurassa ihan eri. Tai siis silleen, tiedätkö, mä jotenkin koen, että jotain yhtymäkohtia löytyy, mutta sitten kun ne persoonat siellä niinku kuitenkin loppupelissä niinku luo sen kaiken, niin on vähän semmoinen haastava paikka ehkä. En tiedä. Joo, mikä on kenenkäkin ihmisen ikään kuin tarve sille, no esimerkiksi sille vuorovaikutustaidolle, että on mulla ollut semmoisiakin urheilijoita, jotka ei niin kuin ymmärtäneet, minkä takia heidän piti kertoa tuntemuksistaan juoksulenkin jälkeen. Mä ehkä en ollut muotoillut siitä tarpeeksi selvästi, mitä mä tarkoitan silloin, että mä kysyin, että miltä lenkki tuntui. Koska he luuli, että heidän pitää oikeasti puolustaa tunteistaan tai ajatuksistaan. Toinen näistä tyypeistä sanoi, että no mä ajattelin moottorikelkkoja, senko sä halusit tietää? Sitten mä sanoin, ei, vaan mä halusin tietää, että miltä sun lihaksissa ja hengityselimistössä tuntuu. Ja sitten se on no, mutta niin. Yes. No, tämä kyllä kostautui. Hän sai opetuksen, koska hänellähän oli tuntemuksia ollut jaloissa ja hän ei niistä kertonut minulle. Ja sen jälkeen olikin sitten penikat semmoisessa kunnossa, että ei juostu vähän aikaa. Ja kun sitten versus, tiedätkö taas, mä saatan niinku jostain yksittäisestä treenistä selittää sua tosi yksityiskohtaisesti silleen, niinku, laittaa joku hirveän liudan tai snappivideoita, ja sitten mä just silleen, että joo, että just silleen, että se saattaa olla joku lenkki, tai tiedätkö silleen, että Leuanveto. Joo, että niinku, jotenkin toi on ihan uskomatonta, että meillähän tää on just silleen, että musta tuntuu, että se mun niinku tavallinen harjoittelu on vaan tavallista harjoittelua, mutta sitten joskus kun nousee, tiedätkö jotain, koska sitten kuitenkin silleen, että mullakin noita treenitunteja on jonkin verran takana, että jos mä nyt niinku oikeasti jokaisesta niinku reenistä yrittäisin jotain yhteenvetoa pistää, niin olisi se vähän outoa. Jep. Tää on ehkä sitten kans yksi semmoinen asia meidän valmennussuhteessa, että kun mun rooli on niin erilainen joku, mitä se oli. Aluksi sun kanssa ehkä koko ajan menty kyllä kohti tätä, että se oli aika tärkeä hetki ymmärtää, missä vaiheessa mun täytyy alkaa antaa sulle tilaa vaan enemmän. Mä lopetin silloin sun viikojen olympiatyyli SM-kisojen jälkeen, mä lakkasin tekemästä ohjelmia ja mä en ole sen jälkeen enää tehnyt. Joo, se oli aika semmoinen tärkeä steppi ja siinä oli myös kyllä yksi valmentaja. Niin, ja silleen jäin vähän niin kuin tauolle itse. Että oli vaan silleen, että nyt. Mutta se, että mä niin kuin koen, että tavallaan mun rooli sun valmentajana on enemmän sitä, että mä oon siellä sit kun tarvitsee. Niin, kyllä. Siis just sillä mä haluaisin niin nähdä. Mutta mä en niin kuin sano, että tämä varmaan kuulostaa tämmöiseltä hieno tarina, mutta on oikeasti ollut itsellekin aika haastavaa. Ja silleen, että koska mulla on tosi monessa vaiheessa olevia urheilijoita tälläkin hetkellä, ja mulla on tällä hetkellä toinen sellainen, että mä koen, että me aletaan olla siinä hetkessä, jolloin mun pitää alkaa päästää vähän irti. Ja mä vähän niin kuin työstän sitä asiaa. Terveisiä vaan. Mä toivon, Iida, että kuuntelet tätä, koska mä en puhunut tästä asiasta sulle vielä. Kiva. Mutta se, että pitää, pitää vaan antaa enemmän niin urheilijalle itselleen tilaa. Kun hän osaa jo ajatella itse, hän tietää, mikä hänelle käy parhaiten. Se on ihan naurettavaa, että mä niin kuin tekisin silleen. Niin kuin ihan hirveän tarkat kaikki. Jep. Ja toi on mulla tuli jotenkin silleen mieleen, että esim. Nyrkkeilyssä tosi usein on silleen, että sulla on se sun henkilökohtainen valmentaja, jonka kanssa saatat matkustella Suomessa kisoissa ja näin. Mutta sitten jos sä lähdetkin vaikka joku vähän isompiin kisoihin tai tälleen, että siellä onkin vaan joku maajoukkueen nimittämä valmentaja tai joku muu kuin se sun oma henkilökohtainen valmentaja. Että jos susta tuntuu siltä, että sä et oikeasti pysty toimii siellä kisoissa ilman sitä sun henkilökohtaista valmentajaa, niin mä oon ihan sitä mieltä, että tosi paha merkki. Sitten on aika opetella. Siis ihan, jep. Että toi on mun mielestäkin sellainen käsittämätön juttu, että kun
sitä mun mielestä näkee niin kuin molempiin suuntiin, että joskus ne urheilijat, ne onkin silleen, että ne pystyy hengittämään, kun niillä ei ole sitä henkilökohtaista valmentajaa vieressä. Että nyt ne niin kuin tekee asiat niin kuin ne haluaa, ei välttämättä edes mitenkään kauhean eri tavalla, mutta siltä, että niistäkin niin kuin huokuu semmoinen vapautuneisuus. Niin, ja tilaa enemmän niin, itsellä. Jep. Ja sitten joskus se taas on sitä, että siellä ollaan varmaan tosi kädettömiä tai ihan niin kuin melkein hädässä tai jotenkin. Että... Tuosta tuli vielä niin kuin mieleen, että sekin täytyy muistaa kuitenkin, että myös huippu-urheilijalla on siis muita ehtoja. Että eihän se tarkoita sitä, että jokaisen huippu-urheilijan tarvitsisi olla niin kuin semmoinen, että hän kaikesta niin kuin päättää tyyli itse. Että kyllä mä esimerkiksi, kun mä olen myös fysiikkavalmentaja, niin esimerkiksi semmoisessa tehtävässä niin kuin koen tosi tärkeäksi sen, että mulla on se asiantuntijuus itsellä, että urheilija voi keskittyä siihen, että hän tietää, kuka hänelle niin kuin minä tiedän, mitä harjoitteluohjelma on. Okei, en ehkä tiedä, mutta kyllä se on yksi mun niinku vahvuuksista, että niinku nimenomaan harjoittelun ohjelmointi ja myös sen fysiikkaharjoittelun semmoinen yksilöllinen suunnitteleminen, se on aika haastavaa, mutta sitten taas toisaalta niinku se on semmoista, mistä mä niinku tykkään. Mutta se, että urheilijalla pitää, niinku, vaikka olisi tavallaan semmoinen ikään kuin aika itsenäinen harjoitusohjelma, niin jokaisella urheilijalla mun mielestä pitää olla myös se vahva tuki siellä taustalla. Niinpä. Ja se, että mikä tuki sitten on kellekin, että mun mielestä se olisi hyvä, että se olisi muutakin kuin vain se yksi päävalmentaja tai lajivalmentaja. Joo, todella. Jollain voi olla psyykkinen valmentaja erikseen, jollain fysiikkavalmentaja erikseen. Ravintovalmentaja, kaikki tämmöiset. Tosi tarpeen mukaan. Mutta ehkä just toi, että useampi ihminen, ja jossain tilanteessa voi olla silleen, että no siellä seurassa on toinenkin valmentaja, jonka kanssa välillä keskustelee ja tälleen. Että jotenkin ei tarvitse edes olla tämmöisellä hienolla nimikkeellä kukaan, vaan että just niitä sellaisia luotettavia, tuttuja ja turvallisia ihmisiä. Joo, ja silloin myös sen oman niin kuin henkilökohtaisen lajivalmentajan pitäisi myös niin kuin ymmärtää se, että siinä on niitä muitakin ja ottaa myös itselleen se apu sieltä vastaan tavallaan toisinpäin. Älä. Että silleen, että ei oikeasti, väitän, että ei yksi ihminen ei voi olla silleen psykologi ja fysiikkavalmentaja, lajivalmentaja ja sitten vielä niin kuin manageri ja kaikki muu, että jotenkin se on ihan uskomatonta, että just ehkä toi kontrolliasia, kun se on monelle valmentajalle ehkä jotenkin niin semmoinen, että haluan olla kaikki tälle ihmiselle oikeasti. Ne. Ja ihana ajatus siis jossain määrin, mutta sitten silleen, että luovu siitä ajatuksesta kyllä. Että jotenkin se on niinku ehkä tuhoisaa sitten molemmille kuitenkin. Tavallaan tämän mun vastikään lopettaneen valmennettavan kanssa. Mä olin kyllä aika lailla kaikkea hänelle. Joo. Laji. Tehtiin psyykkisen valmennuksen juttuja. Tein fysiikkaohjelmat, tein ravinto-ohjelmat. Mutta sitten taas hänestä mä huomasin, jos olisi edennyt, siinä olisi ollut pakko jossain vaiheessa. Kyllä mä olin jo sitä itse asiassa miettinyt, jos hän ei olisi lopettanut, niin mä olin jo vähän niin kuin miettinyt, että kuka olisi se seuraava ensimmäinen ulkopuolinen asiantuntija, joka me oltaisiin siihen otettu. Ja mä olisin niin kuin kyllä todella, täällä saattoi puheissa muutaman kerran niin kuin välähtääkin, ja mä olin jo miettinyt jopa henkilönkin. Nyt mä en sano terveisiä, että mä paljastan, mutta en mä viitti, mä panttaan näitä, koska näille henkilöille tulee myöhemmin jonkun muun kanssa tarvetta, niin mä en nyt viitti vielä kertoa. Mutta niin että siinäkin tavallaan nyt ollaan taas siinä samassa, että se valmennussuhde niin kuin kehittyy eri suuntiin. Et tiettyyn pisteeseen asti mun mielestä jokaisen valmentajan, jokaisen lajivalmentajan, missä tahansa lajissa, niin pitää tietää pikkusen niistä kaikista asioista. Ja pitäisi myös hoksata, että nyt mun osaaminen ei enää riitä. Ja niin kuin, tää on itsellä niin kuin, tää on vähän silleen ehkä... Mä vähän kamppailen tämän asian kanssa, että pitääkö mun esimerkiksi joskus ottaa mun urheilijalle ulkopuolinen fysiikkavalmentaja, koska mä niinku, vähän niin kuin mietin, että miksi, koska mä oon melkein välillä tuntuu, että mä oon melkein enemmän fysiikkavalmentaja kuin nyrkkeilyvalmentaja. Joo, toi on paha, kun sulla on... Mutta sitten taas mä saisin ulkopuolisen näkemyksen ja sieltä voisi tulla jotain, mitä mä en ole huomannut. Joo. Mutta samalla lailla kuin nyrkkeilyvalmennuksessa, niin kuin esimerkiksi tämän mun juniorin kanssa, niin kun hän oli esimerkiksi leirillä, jos mä en ollut mukana, onneksi en ollut, koska kun hän tuli takaisin sieltä
hän oli niiltä muilta lajivalmentajilta, nyrkkeilyvalmentajilta saanut uusia juttuja. Mä oon ihan silleen, että mitä sä oot taas niin kuin mennyt oppimaan kaikkea tällaista näin. Ja silloin tajusin, että ei ihmettele, jos on joku semmoinen valmentaja, joka pärjää yksin. Joo, siis varmaan kuvittelee pärjäävänsä, mutta ja johonkin asti ehkä pärjääkin. Tai jotenkin. Tai että se on silleen mahdollista. Mutta joo, toi on kyllä. En oikeasti tiedä, mitä sanoa silleen, kun itselläkin tietyllä tavalla taas niin urheilijana on kyllä tullut. No nythän mä reenaan tosi paljon yksin ja silleen just itsenäisesti ja näin. Mutta silleen kyllä mä välillä huomaan, että jos mulla tulee, tai silleen, että mä vähän pallottelen semmoista ajatusta, että jos mulla tulisi joku aika spesifi ongelma jonkun asian kanssa, että kenen puoleen mä kääntyisin, että tiedätkö, just vähän silleen, että kuka olisi siinä pisteessä, että se pystyisi oikeasti auttamaan mua ymmärtäen tämän kaiken tässä, tai jotenkin, että sehän on ihan hirveän vaikeeta. Niin. Varmasti kuinka monella voisi olla annettavaa ja tälleen, mutta sitten kun mä pyöritän oikeastaan sitä koko isoa kuvaa siinä, niin miettii silleen, että joo, toi pystyisi varmaan tuomaan mulle voimaharjoittelua jotain uutta, sitten mä oon silleen, mutta tietääkö se tarpeeksi mun lajista ja mun kokoisista naisista, ja tiedätkö silleen, että sitten siinä alkaa tulla tämä, että sun pitäisi olla mun asiantuntija, eikä vaan sen aiheen asiantuntija. Aivan. Joo. Aika hyvin muotoiltu, kyllä, kieltämättä. Joo. Ja sit mä usein törmään esimerkiksi urheilijoihin, jotka on itsellä ollut sama, että ne miettii, että tarvitsisi varmaan käydä urheilupsykologilla tai tarvitsisi varmaan jotain psyykkistä valmennusta. Mutta se jää aina siihen, että tarvitsisi varmaan. Ja sitten mä oon tällaisille yhdelle ihmiselle, jos sanoinkin, että mene nyt jonnekin, että vaikka työterveyspsykologille tai minne tahansa, että sä saat sen auki sen idean. Esimerkiksi itsellä, kun uran lopettamista kävin läpi. Mun olisi uran aikana pitänyt monta kertaa mennä urheilupsykologille, mun olisi uran lopettamisvaiheessa pitänyt mennä urheilupsykologille, mutta kun olin niin neuvoton ja jotenkin aina ajattelin siinä uran viimeisenä vuosina, viimeisenä 10 vuotta, ajattelin, että mä oon nyt niin uran loppupuolella, että ei aina se oli se viimeinen vuosi. Se oli aina se one more year. Sitten mä, koska vaikutti urheiluuran loppuminen myös työelämässä aika paljon ja oli semmoista ihan täydellisen loppuunpalamisen merkkejä ilmassa. Onneksi entinen kilpaurheilija on myös työkaveri. Hän sitten sanoi, että hei, että saattaa johtua siitä, kun sä lopetat uraa. No sitten mä menin työterveyspsykologille. Ja mä olin tosi skeptinen siitä. Tuo on työterveyspsykologi, mitä se muka tietää urheilusta. Ja mutta hän oli ammattilainen. Niin. Hän kuunteli mua, auttoi mua huomaamaan niitä asioita, mitkä mun omassa ajatuksessa, tai hän pystyi lukemaan sen, että mikä mulla on, mitkä asiat pitää tavallaan ratkaista ja mikä helpottaa. Siitä oli tosi paljon apua. Joo. Ja sen jälkeen mä oon ajatellut myöhemminkin monta kertaa silleen, että nyt mä tiedän, että seuraavan kerran kun tulee tämmöinen tilanne, niin mä menen sitten vaikka sinne saman naisen juttu sille taas, tai mitä tahansa. Mutta että jos sä jäät ajattelemaan liian pitkäksi aikaa sitä, että voiko toi auttaa mua, tai tietääkö toi mitään, ja jos on tarpeeksi hyvä asiantuntija, olipa se sitten fysiikkavalmennuksesta, fysioterapeutti, psyykkinen valmentaja, psykologi, nyrkkeilyvalmentaja. Jos on tarpeeksi hyvä, niin se huomaa jossain vaiheessa itsekin sanoa, että hei, nyt mä en enää osaa auttaa tässä asiassa. Joo, toi on kyllä ihan totta. Ja siis mulla tuli tosta just mieleen silleen, jossain vaiheessa, kun oli vähän vaikeampaa, sanotaan nyt näin, niin otin just yhteyttä tuonne urheiluakatemian kautta psyykkisen valmennuksen puoleen. Ja sitten sieltä sovin yhden tapaamisen, ja sitten tässä tapaamisessa mulle sanottiin, että vähän että nyt on kyse sellaisista asioista, että pitäisi ehkä hakea myös muualta apua, että sitten jossain vaiheessa voi auttaa varmasti sua, mutta että nyt tarvitaan vähän järeämpiä aseita silleen, että jotain oikeasti psykologia tai tällaista, että ei riittänyt semmoinen psyykkisen valmennuksen asiantuntija sit siinä vaiheessa, niin jotenkin mulla jäi toi oikein mieleen silleen, että arvostan jotenkin, että se katsoo, että tää ei nyt ole sitä, mitä tää mun toimenkuva silleen, missä mä voin oikeasti auttaa, että vähän tulee liikaa riskejä, ja toi on varmaan kaikessa ammattimaisuudessa mun mielestä pätee, että jos saa oikeasti tarpeeksi
hyvä ja tiedät asioita, niin sä osaat myös sanoa, niin sun taidot loppuu ja keinot loppuu. Tai silleen, että tää on nyt niin kuin, että tää menee tänne nyt eikä tähän. Että Jep, niin, se on vaikeeta. Joo, kyllä nyt opettajanakin äikänopettajassa pitää aika monennäköisiä asioita osata, niin kyllä mä nyt tiedän, että jos mulla on joku asia, mitä mä koen, että mä itse hallitsen niin hyvin, niin ei se oliko viime viikolla viimeksi, on yhdet työkaverit kysynyt niin kuin neuvoa, että miten sä toimit tämmöisissä tilanteissa. Joo, niin. Koska se on niin kuin normaalia, mutta onko urheilu sitten ehkä kamppailurheilu sellainen sakeli itse pärjäämisen niin kuin on. Siis, ja sitten varsinkin nyt, kun tästä psyykkisestä valmennuksesta on puhuttu, niin kun pitää olla niin kova ja sitkeä. Perkele minä pärjään, vaikka ihan kaikki järkeä, kaikki kokeneet syö, niin silti. Kaikki tietää, että ne asiat on, ja niin kuin varsinkin nykypäivänä ei pitäisi olla niin mikään ongelma tämmöinen, niin kuin, että mun niin kuin korvien väli tarvii kanssa apua. Joo, älä ratkaisut löytyy aika usein itse asiassa sieltä, moneenkin asiaan. Sepä just. Mutta sama sitten tuossa niin kuin fysiikkavalmentajana mä oon niin kuin, on ollut muutamia semmoisia kertoja, että mä oon niin kuin koripalloilijoiden kanssa esimerkiksi huomannut, että nyt jollain niin kuin on joku tämmöiset ihan tavalliset asentovirheet vaikka jossain kyykyssä, niin ne pystyy korjaamaan, mutta sitten jos on vähän niin kuin jotain erikoisempaa haastetta, mä haastattelen urheilijan ja sanon mun ajatuksen, mikä saattaisi olla pielessä ja missä kohtaa kroppaa ehkä on jokin pielessä, ja sitten mä aina sanon vara-aika fysioterapeutille. Mä niinku todellakin tiedän, että mun osaaminen ei mene siihen. Mä opiskelen sitä koko ajan lisää, se kiinnostaa mua tosi paljon. Ja on tosi hienoa, jos pystyy niinku, lähettämään urheilijan fysioterapeutille silleen, että se tietää jo tarkasti, niinku, että esimerkiksi fysiikkavalmentaja sanoo, että mulla on todennäköisesti nilkan liikkuvuudessa ongelmaa. Ja voitko katsoa nyt sen vaikka ensimmäisenä. Tai tällainen näin. Mutta se, että pitää vaan niinku myöntää, että mä en voi tehdä tälle asialle välttämättä nyt mitään. Tai niinku, että ei riitä oma asiantuntemus enää tähän. Joo, toi on tosi jännittävää, mutta tuossa ehkä tulee just se, kun on tuommoisessa niin kuin auktoriteettiasemassa, niin se vastuu, koska taas sitten urheilija tuossa tilanteessa, eihän se voi niin kuin tietää, jos sä sanot, että ongelma on tässä, tee vaan näin, niin se on silleen, okei, mä teen. Joo, ja sitten tämäkin asia on itsellä semmoinen, että mä niin kuin edelleenkin joskus joudun muistuttamaan itseäni siitä, että urheilijoiden kanssa mä ihan oikeasti tiedän asioista. Et mä oon niinku jatkuvasti siellä, ei kaikki ei ole niinku sinä. Voi olla ihan yksinkertaisista asioista kyse, mutta mutta sä oot ihan asiantuntija siinä. Mä oon asiantuntija, joka toivottavasti myös osaa myöntää, milloin oma tieto loppuu. Ja mä oon myös aika halukas yleensä selvittää lisää. Mä oon ihan sairaaloisen kiinnostunut esimerkiksi urheiluvammoista. Tai tämmöisistä kaikista rasistisista vammoista. Meillä on semmoinen paksu urheiluvammojen ennaltaehkäisy ja hoito ja kuntoutus, sellainen kirja, josta mä sitten aina, niin kun jollain on jossain jotain vikaa, niin sitten aina avaan sen kirjan. Siinä on joku yli 600 sivua, että mä aloin tutkia, että löytyykö täältä jotain tästä aiheesta. Tai olisiko joku tuttu, jolta voisi kysyä. Verkostot muuten vielä liittyen niin kuin ehkä valmennussuhteisiin, valmentajana kehittymiseen. Koetko sä urheilijana, että sulla pitää olla verkostoja? Joo, ihan yksinkertaisesti joo. Tai siis, tiedätkö, niin kuin, jos mietin niin kuin koko tätä pätkää, kun mä oon vaikka niin kuin harjoitellut, niin mä oon koko ajan vaikka tiennyt, että mulla on nämä urheiluakatemian verkostot tälleen käytettävissä ja näin. Ja sehän on ollut aina se ensimmäinen paikka, mikä mä oon vaikka niin kuin sitten nojannut, jos ei ole ollut jossain vielä lähempänä jotain muuta. Et onhan se niin kuin ihan ensiarvoisen tärkeää, että nytkin kun miettii, että mulla vaikka toi polvivamman kuntoutus, kun lähti käyntiin, niin mä olin heti silleen, että mä sain sellaisen fyssarin, jonka mä oon tehnyt aikaisemminkin hommia, joka tietää mun lajin. Ja siis, että mulla oli ihan sellainen, kun mä oon niin saatanan skeptinen suoraan sanottua, just silleen, että minä en helposti ota ihmisiä mukaan tähän hommaan, niin sanotaan nyt näin. Niin sitten oli vaan ihan sellainen, että joo, niin että mulla vaan tuli semmoinen, että kiva, kun mun ei tarvitse ressata, että mun pitäisi joka kerta, kun mä näen sitä, niin selittää jostain mun lajin vaatimuksista, että mä en nyt kuntouta tätä polvea niin kuin joku vittu 50 mamma. Kuntoliikkuja. Joo, siis kuntoliikkuja. Joo, niin, siis just se. Ja musta oli niinku just tuli sellainen tosi hyvä fiilis siitä. Ja kerran se sanoikin, että
jos saisit tavallinen ihminen, niin tämä kuntoutus olisi tässä, mutta kun sä et ole, niin se ei vielä ole tässä. Niin tämä on myös hauska tämä, että olet tavallinen. Niin. Et ole normaali ihminen, jos olet urheilija, Niin. mutta mun mielestä se on ihan hyvä aika monenkin niin muistaa, että se on aivan eri asia olla urheilija. Joo, ihan Tavoitteellinen kilpaurheilija, Kyllä, saati kyllä. huippu-urheilija. Joo, ei sit pääse niinku mihinkään eroon. Etenkin tommoset kaikki niinku terveyteen liittyvät asiat, niin ihan sama mikä oliko kyse sitten flunssasta, astmasta, tosta polvivammasta, mitä ikinä mulla on ollut, niin se on aina pitänyt niinku kaikkien terveydenhuollossa, niinku, ketä niinku on tavannut tai ketä mun hoidosta on vastannut, ne on pitänyt niinku tehdä selväksi, että mä oon sit urheilija. Ja tietty vielä kaikki lääkkeet, että sehän nyt on eri asia, kun täytyy olla niinku valmiina doping-testiin tai tälleen, mutta siis, että se on sellainen erityispiirre, että jos sä et mene vaikka urheilulääkärillä hoidattaa jotain asiaa, niin se hoito on hyvin erilaista. Kyllä. Ja sitten muutenkin nuo verkostot sillä, että ehkä yksi syy siihen, minkä takia mä niin paljon ajattelen sitä, että valmentajan pitää pystyä kulkemaan urheilijan rinnalla ja olemaan sen tukena, oli se, että mulla ei oikeastaan koskaan ollut itsellä semmoista valmentajaa, joka olisi niin kuin oikeasti kannatellut vaikeina hetkinä. Että pikemminkin päinvastoin. Tästä olen joskus vähän enemmänkin avautunut, mutta ei siitä sen enempää. Mutta silloin ihan viimeisenä vuosina nyrkkeilijänä, niin mä tiesin kyllä ihan tasan tarkkaan, että vaikka ei välttämättä ole ihmistä, jota mä haluan sinänsä kutsua valmentajaksi, niin mä tiesin aina, kelle mä voin puhua, kuka voi auttaa. Joo. Jos mulla on joku hätä, niin mä tiesin aina, kenen puoleen kääntyä. Joo. Ja mä oon niin kuin nyt tajunnut vasta ihan viime aikoina, että mulla on valmentajana tämmöinen tismalleen samanlainen tilanne. Että esimerkiksi kun mun urheilija lopetti, joka oli tietysti rankka juttu silleen, ekaa kertaa tavallaan semmoinen, että urheilija lopettaa, niin mä tiesin heti, kenen kanssa mä haluan puhua siitä. Joo. Ja hän ymmärsi mua ihan täydellisesti. Että niinku, vaikka hänellä ei tainnut itsellä ihan vastaavaa kokemusta olla, hän tiesi heti. Joo. Että niinku, siihen vielä, että ymmärretään ottaa niinku asiantuntijoita enemmän ympärille, niin myös niinku sekä urheilija että valmentaja, niin heillä on hyvä olla se tukiverkko siinä ympärillä. Joo. Eikä sekään, että mä niinku, ei mun tarvii, niinku, jos mulla on vaikka valmennukseen liittyvä joku ongelma ja pulma, joka niinku mua hiertää, ja mä en tiedä, että urheilijoille ei ehkä ole välttämättä tarpeen kaikista tämmöisistä puhua, niin ei sen, jonka kanssa mä haluan asiasta puhua, ei sen tarvitse olla nyrkkeilyvalmentaja, vaan se voi olla joku ihan muu. Kyllä. Et niinku, onneksi on valmentajaopinnoissa niinku tutustunut moniin muihinkin valmentajiin. Eilen viimeksi laitoin viestiä yhdelle koripallovalmentajalle. Toki se ei ollut mikään murhe, vaan mä halusin hänellekin kertoa, että mä tein screenin. Jep. Hyvä. Ei, mutta toi on ihan tosi tärkeää. Ja sitten välillä musta tuntuu, että sekin rajoittaa sille aika paljon, että jos sä ajattelet, että sulla on vaikka fysiikkavalmentaja erikseen, että se olisi jotenkin sitten, että sittenhän se vähän niin kuin tietyllä tavalla pakottaa sitä sun ajattelua, että jos sulla tulee joku sellainen vamma, mikä liittyy siihen hänen alansa, sun pakko puhua just silleen, että toihan on just tosi hyvä, että sit voi tietyllä tavalla käyttää vasta harkintakykyä, että kun on paljon ihmisiä ympärillä, että kuka nyt just tässä spesifissä tilanteessa olisi se, kelle mä haluan puhua. Tai... Joo, silloin kun mä olin yhden jääkiekkojoukkueen fysiikkavalmentaja, niin silloinhan mä huomasin aika pian monesta niistä nuoresta miehestä, pojasta, niin huomasin, että heillä oli selkeästi tarve puhua jonkun kanssa. Oli esimerkiksi yksi, jolla tutkittiin niin kuin astmaa, että se oli just vissiin siinä vaiheessa, niin kuin, olisiko se niin, että se todettiin siinä lyhyessä ajassa, kun me oltiin jonkun asiasta puhuttu. Joo. Ja jossain vaiheessa mä niin että mähän olen näiden psyykkinen valmentaja, enkä fysiikkavalmentaja, niin melkein yhtä paljon, koska heillä oli tarve sille. Niin. Enkä mä tiedä sit, onko se sit kuinka paljon se on sen henkilökohtaisen lajivalmentajan vastuulla niin kun tietää, että tuossa vielä joukkuelajit on niin kuin oma asiansa, mutta niin kuin, kuinka iso rooli heillä on siinä, että ne niin kuin tajuaa sen, että hei, nyt noi tarvitsee selkeästi jonkun muun johonkin. Esimerkiksi mulla on tällä hetkellä semmoinen
mä en oikein tiedä miksi sitä kutsuisi, mutta koulutuskokonaisuus menossa niin kuin ringettejoukkueen kanssa. Niin, koska sieltä otettiin niin kuin yhteyttä valmennuksen puolesta, että nyt ne tarvii niin kuin tietoa palautumisesta, ravitsemuksesta, ne tarvii psyykkistä valmennusta, tämän kaltaisia asioita. He ei oikein edes tiennyt, mitä ne niin kuin haluaa varsinaisesti. Ne vaan niinku tiesi mut. Niin. Ja sitten ne otti muhun yhteyttä ja sitten mä kerroin, että millaisia asioita mä ehkä voisin heidän kanssa käsitellä. Ja mä oon niinku alusta asti miettinyt, että upea niinku veto joukkojen johdolta ja valmentajilta, että ne niinku tajuu, että tässä on nyt jotain, mitä tarttis. Me ei oikein olla ihan varmoja, eikä me olla ihan varmoja, että onko tämä random Marjut Lausti välttämättä se ihminen, joka osaa. Mutta soitetaan sille ja kysytään. Ja mä vielä itsekin niinku mietin ensin, että mä annan jonkun muun numeron. Että mä kysyn joltain muulta. Ja sitten mä rupesin niinku miettimään, että kyllä mä oon näitä, kyllä mä haluan saada nämä hommat. Ja olin nyt ringettevalmentajan toisesta seurasta, toiselta paikkakunnalta, niin hänen yhteydessä ja muutamaan muuhun ihmisiin. Ja sitten mä oon vaan silleen, että mä tein niille sellaisen vähän niin kuin ehdotuksen, että mä voisin tällaisia asioita, me voitaisiin käydä läpi. Ja se on toiminut. Ja toki siellä on tullut palautetta, että mun pitää vähemmän antaa esimerkkejä nyrkkeilymaailmasta. He ymmärrä. Niin se on vähän harmi, kun itse on aika sisällä tässä. Nämä omat kokemukset on täältä. Kyllä. Niistä on mennyt. Aina tulee mutta siinä mietin ihan ennen kaikkea sitä, että vitsi mitkä valmentajat. Älä. Ja normaalistihan niin ulkopuolista apua lähdetään hakemaan, jos on joku ongelma. Niin. Et sehän on niin sellaista ongelmalähtöistä, että ei tolleen, että me saataisiin niin kuin apua jostain tällaisesta, niin vaikka ei ollaisi hahmotettu, missä meillä voisi mahdollisesti olla ongelma. Tiedätkö? Joo. Se on niin kuin loistava. Ja sitä on niin kuin miettinyt paljon, että tämmöinen valmentaja mäkin haluan olla. Niin, että mäkin haluaisin pystyä sanomaan. Joo. Ja ehkä mahdollisesti jopa tarjoamaan niin kuin jonkun, ehkä mäkin tunnen jonkun random Marjut Laustin, jonkun toisen, toista yhtä hyvää ei tietenkään ole, mutta siis silleen, että pystyisi niin kuin, että hei sä voisit ehkä jutella tonkaan. Jep, ja kun kyllähän sekin on vaan fakta, että joskus jollekin urheilijallekin voi olla helpompaa vaan alkaa avautua jostain asiasta, tiedäkseni jonkun toisen kanssa yksinkertaisesti, kun sen tyypin kanssa, kenen on joka päivä yhteydessä ja näkee. Joo, ja sitten tämä, mikä mun mielestä niin nyrkkeilyssä varsinkin korostuu, se, että minä voin myös ohjata minun nyrkkeilijäni myös jonkun toisen nyrkkeilyvalmentajan niinku pakeille. Et niinku, vitsi, ei tarvi olla mustasukkainen eikä tarvi olla niin omistushaluinen, vaan sä voit ihan oikeasti niinku ymmärtää, että toi saa tuolta ehkä jotain, mitä se ei multa saa. Niinpä. Ja tämä on asia, mitä on niinku työstänyt itse ja sillain niinku, Rantasen Danielille terkut tässä kohtaa. Mä siis oletan, että kaikki meidän tutut katsovat. mutta Daniel joskus vähän näpäytti mua niinku reeneissä siitä, kun mä olin niinku nihkeänä, kun kaikki seuran valmentajat neuvoi niinku mun valmennettavaa. Ja sitten Daniel, että älä nyt ole itse tommonen. Että sähän itse just kritisoit, että älä ole itse tommonen. Että ymmärrä nyt se, että nämä kaikki haluaa sitä sun urheilijan parasta. Se saa jokaiselta jonkun hyvän neuvon. Plus sitten, kun kyse on niinku, raskaan sarjan nyrkkeilijästä, niin se saa varmasti jotain semmoista joltain muuta valmentajalta kuin tämmöiseltä niinku 60-kiloiselta naiselta. Niin kuin, voi tulla jotain uutta kulmaa. Ihan voidaan puhua vaikka siitä, että kannattaa ehkä jonkun muunkin pitää sille pistareita, kun muunkin mä joudun pitää tuo oman terveytesi nähden. Ja siis tää on jäänyt mun mieleen, siis ei Daniel sanonut se mitenkään pahalla, vaan siis sillain niin kuin, se oli tosi hyvä juttu, ja mä oon palauttanut mun mieleen monta kertaa. Ja uudestaan, kun tulee tilanteita nyrkkeilyvalmennuksessa, että tulee tämmöisiä hetkiä, että niin kuin, no, kyllä kuka tahansa saa puhua mun valmennettavan ihan ilman tätä ajatustyötä, mutta siis sen ymmärtäminen, että
se on ihan ok, että joku muu pitää pistareita mun urheilijassa. Se on ihan ok, että joku muu vetää reenit mun urheilijalla. Joo. Mun urheilijalla. Tämäkin on muuten semmoinen, mitä mä oon vierastanut, onko se ok sanoa, mutta kun se on ehkä selkein tapa sanoa, on se kyllä. Tämä on mun nyrkkeilijä, mutta minä en omista häntä. Niin, ja sitten ne ongelmakohdat, niin kuin tommosissa mun mielestä pitäisi tulla vasta just ehkä, no jos on vaikka sellainen tilanne, että on yhteistreenit, jotka sä oot suunnitellut sun urheilijaa varten, ja sitten joku tulee, että no nappa sen sun urheilijan silleen, että tuppas parraat ton meidän Jantterin nopea tonne, tai sitten jos sun urheilijan kanssa tehdään jotain, sovitaan jotkut extra-treenit ja se urheilija ei tule siitä sulle kertoon tai sua ei ole lähestytty ekaan, että hei sopiks tällaiset. Tämmöiset on joo. Mutta noikin on jotenkin mun mielestä peruskäytöstapoja. Niin, on käytöstapoja. Nyt ollaan taas myös siinä viestintä ja vuorovaikutusasiassa, että kuinka vaikea se on. Ei ole niin yksinkertaista taas. Niin, ei se ole yksinkertaista. Joku tutkija tai sanoo, että useimmissa tapauksissa vuorovaikutus niin menee aina pieleen. Joo. Ja siis niinku, se oli jotenkin semmoinen, että hei, come on! Niin. Sitten kun miettii tositilanteita arjessa, niin siinä on aina kaksi. Joo. Yksinkertaisimmillaan voi sanoa, että lähettäjä ja vastaanottaja ja sitten se viesti. Niin jotain siinä aina tulee. Joo. Siinä ei tarvitse mitään muuta kuin sen, että toisella on joku ajatus. No tässä esimerkiksi, jos on tämmöiset, että mä olen suunnitellut treenit ja sitten joku muu tulee ja sotkee mun kuviot, niin siinä esimerkiksi minä voisin ajatella sitä omaa vuorovaikutusta ja sanoa, että ei, minä olen suunnitellut tämän harjoituksen. Niin. Tässä on, me tehdään mitä on näin suunniteltu. Niin. Jep. Mutta eipä se ole helppoa sekään. Ei todellakaan. Ja just silleen, että jos on jotenkin jatkuvasti, että tietyllä tavalla muut ei osaa käyttäytyä, niin on se nyt itsekin vaikea aina pysyä tosi kohteliaana tai sillain. Mutta noi on vähän tommosia, että jos on jotain semmosia ennalta sovittuja toimintatapoja, niin kyllähän ne helpottaa. Niin kuin kummasti. Niin. Joo, kun olisi kykyä siihen, että sopisi. Niin, se on kanssa. Pelisäännöt nyt alkaa vähän menee tähän suuntaan, että saatana. Kuinkahan paljon me mentiin sivuraiteilla, meidän piti puhua valmennussuhteista. Mutta me ollaan puhuttu siitä, ollaan nyt aika paljon puhuttu kaikkea, mutta on mennyt kyllä ihanasti sivuraiteillekin. Niin. Mutta jos yrittäisit tiivistää vielä itse ensin, miten meidän valmennussuhde on sun mielestä 2021 vuoden siinä kesällähän se periaatteessa niin kuin alkoi. Joo. Nyt ollaan 25. Oh my! Mitä siinä on tapahtunut sun mielestä? Tai mikä on se niin kuin perus isommat asiat? Siis, tiedätkö, kun tekisi mieli vaan niin kuin sanoa, että kun mä oon urheilijana muuttunut, niin tämä valmennussuhde on vaan niin kuin sitten muuttunut vastaamaan mun tarpeita. Niin, ja mä olen valmentajana muuttunut myöskin. Kyllä, siinä on tosi paljon, niin kuin me ollaan vaihdettu seuraa tässä vaiheessa, sä oot vaihtanut ammattilaiseksi ja kaikki tämmöiset. Vesissä. Niin, jep. Et on ollut kyllä just tommosia niin kuin tosi isoja muutoksia ja tietyllä tavalla ekoja semmosia niin siis tiedätkö, kaikki semmoiset stepit on kanssa ollut niinku, tai mielenkiintoista tällä jälkeen ajatella, että eka kerta kun sä olit mulla vaikka kulmassa, eka kerta kun sä olit mun valmentaja yksinkertaisesti kun mä ottelin ja vaikka niinku naisten EM, tää niinku surullisen kuuluisen lopputuloksenkin jälkeen, niin tietyllä tavalla se koko valmistautuminen sinne, kun siinä oli kaikkea muuta ja et onhan noi tollasia niinku tosi merkittäviä juttuja, mitä on silleen käyty läpi yhdessä, että sit on silleen hauskaa, että se on ollut, tai tiedätkö, että meidän niin tämä dynamiikka on pystynyt koko ajan niin muovautuu silleen, että välillä tehdään, niin vaikka on tehty tosi tiiviisti jotain, ja sitten välillä jutellaan paljon enempiä, välillä vähän vähempiä, ja sitten on ollut vähän, että molemmilla on ollut ainakin tilaa kasvaa tässä samassa roolissaan. Ihan tuli tässä muuten yhtäkkiä mieleen huomissa, että mulla on sulta saanut korvikset. Oh my god, joo. Ihan ajatus, sillä laitoin. Koska meillä on tapana antaa toisillemme korviksia. Se on myös erittäin merkittävä asia tässä meidän valmennuksessa. Todella. Joo, jotenkin mun siis itsestä välillä tuntuu, kun mä katson tai yritän miettiä meidän valmennussuhdetta tavallaan niin kuin prosessina tai semmoisena niin kuin katsoa sitä taaksepäin, niin tuntuu, että on jotenkin todella kaukaisia asioita. Älä. Aluksi tuntuu ihan, että mitä, en mä niin kuin oikeastaan taju. Koko ajan mä oon ajatellut, että meidän valmennussuhde on ollut olemassa kyllä koko ajan, mutta siis se, että
ei niin kuin pysty oikein kunnolla edes muistaa. Joo, ei. Mä luulen, että, Niin. että meillä oli jopa aluksi vähän semmoinen niin kuin hybris, tiedätkö, niin kuin, Oli. tiedätkö, Ihan varmasti. Et, vitsi, me Molemmilla oli selvitään yhdessä ja, mistä joo. vaan, ja vitsi, mä oon nyt ensimmäistä kertaa Jep. niin kuin tosissaan valmenna jotakin, ja Joo. sulla oli ne EM-t ja kaikki. Mahikset, kaikkea. Ja, mä tein ohjelmia, ja mä tein valmentaja-opintoja, urheilijasta valmentajaksi opintoja ja tälleen. Ja mua niin kuin kismittää se ajatus, että musta tuntuu, että joku ajanjakso, jos me oltaisiin saatu elää jossain toisessa elämänvaiheessa uusiksi, niin silloin olisi voinut olla, tai tiedätkö, se olisi voinut kantaa jotenkin ihan eri tavalla erilaista hedelmää. Joo. Joo. Ja nyt mä oon vaan silleen, että me ollaan vaan niinku, välillä musta tuntuu, että me ollaan vaan jouduttu niinku koko ajan sopeutumaan johonkin. Joo, aluksi oli kyllä semmoista niinku taistelemista koko ajan, että kun piti niinku vaihtaa seuraa, koska en saanut siinä silloisessa seurassa, en saanut valmentaa siellä ja kaikki tällaiset, niin aika voisi semmoista niinku ongelmien läpiraivaamista. Niin. Ja sitten siinä oli myös tämä, että me ehkä myös vähän lykättiin joitain asioita, mitä olisi pitänyt käsitellä. Niiden käsittelyä. Me lykättiin niiden käsittelyä, koska meillä oli niin hirveän selkeä tavoite sen nyrkkeilyn osalta. Jep. Sepä ja just. Samaan aikaan, mä en tiedä oliko jo sitä aikaa, kun mä olin niin kuin jo liiton valmennusvaliokunnassakin jossain vaiheessa mukana ja olin siis muutaman vuoden siinä, mutta samaan aikaan mulla oli siellä sit omat taisteluni ja niin kuin ylipäänsä siinä, että minä saan paikkani suomalaisten nyrkkeilyvalmentajien joukossa, niin tämmöistä kaikkea kamppailua. Ja sitten kun tavallaan me jouduttiin toteamaan, että meidän kamppailu ei ehkä tuottanut ihan haluttua tulosta, niin sitten romahdettiin aika huolella. Joo, mutta kävi jotenkin aika perinteisesti silleen, että siinä niinku jotenkin tuntui, ainakin mun kohdalla silleen ehkä semmoinen monen vuoden niinku kertyneet, tiedäksä, ongelmat ja semmoiset niinku tuskat, mitä ei ollut käynyt läpi, niin sitten siinä vaiheessa, kun oli kaikki muka hyvin, niin sitten se kaikki valui päälle ja levisi käsiin. Ja sitten se olisi ollut just se hetki, kun olisi pitänyt pystyä taas niinku parhaimpaansa ja näin. Niin se oli kyllä vähän rankkaa, sanotaan. Valmentajan oli rankkaa. Semmoinen tavallaan, nämä on niitä asioita ehkä, mikä valmentajakoulutuksessa ei varmaan sattuneesta syystä hirveästi niin puhuta siitä, mutta mulla oli oman uran lopettaminen totta kai oli taustalla, mutta kun jengi kysyy mulla tosi usein, että tekeekö sun itse mieli kehään? Mä olin silleen, että no yllättävää kyllä ei, paitsi silloin, kun mä oon nähnyt Jonnan ottelevan ja sillä tavalla, että mä oon tiennyt, mä tunnen fyysisesti sisälläni sen tunteen, kun mä näen, että toi nainen ei halua olla tuolla. Miksi se on tuolla? Miksi mä en ole tuolla? Mä ottelisin paremmin tämän matsin kuin toi. Ja kyse ei ole siitä, että mä ajattelisin, että mä oon parempi nyrkkeilemään, vaan siitä, että jotenkin sielulla. Mullakin olisi enemmän halua olla siellä kuin sulla, kun sulla ei ole asiat hyvin. Mutta nyt, kun näitä asioita katsoo jälkikäteen, niin mä oon tavallaan tosi onnellinen tästä kokemuksesta. Mä oon onnellinen ensinnäkin siitä, että mulla, vaikka totta kai mä oon kaivannut kehään niin kuin miljoona kertaa sen jälkeen, kun mä oon lopettanut, mutta että mulla ei ole sellaista, että mun pitää niin kuin päästä sinne toisen puolesta, vaan että mä ymmärrän, että mun paikka on olla se valmentaja. Mutta sitten, että ilman tuota kokemusta ja sitä niin kuin vahvaa, niin kuin mä en niin pysty sanoin selittää sitä, että millainen kokemus se on mulle valmentajana, kun mun urheilija suoriutuu kehässä. Se on niin kuin niitä harvoja tilanteita, joissa on pystynyt oikeasti keskittyä. Ja sitten kun se yhteys on niin vahva, niin silloin myös huomaa sen, että tai siis silloin on myös tullut se, että tuu vittuun sieltä. niin kuin, että anna mä hoidan tämän homman loppuun asti. Mutta mä oon tosi onnellinen siitä, että mä oon saanut kokea sen. Että se on vaan niin kuin osa tätä meidän tarinaa ja that's it. Niin, jep, kyllä. Ja kyllä niin kuin jotenkin noi kieli just siitä, että kyllä me ollaan niin kuin tosi tiiviisti oltu ja tehty, tiedätkö. Ja on ollut sellainen hyvä yhteys, että mä muistan jotkut, tiedätkö, oli jotkut pikkukisat, tiedätkö, otin jotkut salikisat jossain Nässyllä tai jotain muuta. Ja muistan, kun mulla oli silloin ollut taas kyynärpäiden kautta ongelmia. Ja sitten mä niinku ajattelisin, mä muistan, mä jotenkin olin siinä matsissa, että vähän niin kuin se, että perkele, että mä tunsin, että mä löin jotenkin, että mua sattui. Ja sitten mä vaan kuulin, kun sä oot siellä kehän kulmassa jotenkin, että joo, Jonna asettu kyynärpäähän. Ja sitten mä ajattelin, että kukaan muu ei nähnyt mitään. Mä tiedän, että kukaan muu ei nähnyt mitään, mutta sä tiedät, varmaan jostain mun ilmeestä tiedät, että nyt sitä sattui. Että vituttaa. Tällaisia, niinku, ja toi on niinku sellainen, mulle niinku henkisesti tosi tärkeää, että just silleen, esimerkiksi mun niinku toi just se debyytti ammattilaismatsi,
Siis se tuli yllättävän äkkiä ja silleen, mä olin valmistautunut niinku, silleen tosi niinku, yksin ja itsenäisesti. Just silloin oltiin pitkään oltu, niinku, että mä en ollut käynyt niinku, paljon reeneissä ja tälleen, niinku, lajireeneissä toki yksin reenasi ja näin. Mutta sitten se oli niinku vaan niin hassua, että musta tuntui, että me ei oltu edes nähty pitkään aikaa ja sä tuut pamaat sinne vähän niinku matsipaikalle ja sitten tuntui taas, että niinku, kyllä me tiedetään, tai tiedätkö, olihan sellainen varmuus, että sä oot joskus itse muotoillut sen jotenkin, niin kuin sä oot sanonut, että miten ihanalta tuntuu olla kehässä, kun kulmassa on joku, johon luottaa. No niin. Ja se oli niinku mulle semmoinen, että hienompia asioita, mitä mä voin niinku valmentajana niinku saada. Totta kai se meidän välinen luottamus näkyy ja tuntuu, se on olemassa ilman, että me sanotaan, tai että tulee tämmöisiä tilanteita, jos se noin selkeästi näkyy. Mutta se, että sä sanoit sen vielä silleen vähän niin kuin ohimennen, että niin kuin, ei ole niin kuin mikään iso juttu, mutta siis silleen, että onpa kivaa. Ja olin silleen, että joo, se tuntui kivalta. Hei, höpötetty tunti. Otetaan loppuun yksi kysymys. Okay. Eli kaikesta tästä, mistä ollaan puhuttu, siitä, miten valmennussuhteet kehittyy ja miten meidän valmennussuhde on kehittynyt ja millaisia asioita me ollaan opittu. Siitä ollaan puhuttu aika paljon, mitä me ollaan opittu siitä, että millä tavalla pitää pystyä luomaan verkostoa ja millä tavalla, miten tärkeää luottamus on, miten tärkeää vuorovaikutus on. Niin annappa urheilijana nyt semmoinen 1-5 vinkkiä aloitteleville valmentajille esimerkiksi. Valmentajille, niin. Että mitä he voivat tehdä sen eteen, että valmennussuhde on hyvä. Koska vastuu valmennussuhteestahan kuuluu molemmille. Käsittele omat asiat. Ei, ne on hyvä. Siis, käsittele omat asiat. Oikeasti, joo. Sellainen, niin siinä mielessä sellainen itsetuntemus on kyllä niin kuin oikeasti avainsana. Tai jotenkin, että koska se valmennussuhde voi oikeasti triggeröidä valmentajassa sellaisia asioita, mitä tulisi jossain niin kuin toisessakin tosi läheisessä ihmissuhteessa. Mutta valmentajana olet auktoriteettiasemassa. Että se on tosi erilainen mahdollisuus sitten käyttäytyä kuin perse tai käyttäytyä hyvin, niin kuin oikeasti. Että se on, mun mielestä se on niin kuin tärkein, koska sitten tietyllä tavalla, että jos se asia, sä oot niin kuin sinut itsesi kanssa ja niin kuin oot hoitanut omat asiasi hyvin, niin silloin se on paljon helpompaa lähteä rakentamaan mitään ihmissuhdetta. Ja valmennussuhde on niin kuin sellaisessa niin kuin hauraassa paikassa siinä, että siihen kyllä varmasti, tiedätkö, sitten siinä näkyy. Tärkeä ihmissuhde. Jotain. Joo, kyllä. Niin, jep, kyllä. Joo, no se, ja sitten tietysti semmoinen, ehkä just se sellainen itseluottamuksen kasvu varmaan sitten siitä tekemällä kasvaa, että mun mielestä siinä, koska olit missä asemassa tahansa, niin ei ole niin kuin väärin kysyä tai oppia uutta just, tai tietyllä tavalla olla vähän hukassa tai muuta, että se ei niin kuin tarkoita sitä, että jos sun täytyy kysyä joltain apua, että saisit vaikka huono valmentaja. Se ei todellakaan. Mä muistan, kun mä yhden kerran vedin sulle reenit sillä, että mä en ollut kauheasti miettinyt niitä etukäteen. Tämä oli ihan meidän aluksi. Mulla oli hirveän huono omatunto siitä, että mä en ole tarpeeksi hyvä valmentaja, kun mä en ollut miettinyt hirveästi etukäteen. Sä et edes huomannut. Jännä. Mä väitän, että sä oot just niitä ihmisiä, että sä pystyt kyllä tälleen niin kuin ihan spontaanisti vetämään vaikka luennoitsemaan mistä tahansa aiheesta monta tuntia. Niin, puhumaan yli taidon näitä. Mutta just silleen, tiedätkö, että ei se aina vaadi sitä. Joo, ei todellakaan. Ja vähän niin kuin tiedät ehkä opetustyössäkin, että se on hyvä, että on suunnitelma, mutta sitten parempi, kun sitä pystyy muokkaamaan tilanteen tarpeen. Niin eli hoida omat ongelmas. Joo. Kysy apua. Niin. Onko vielä jotain? Ei. Noin niin kuin ehkä semmoista tärkeimmät, tai mitä nyt tulee silleen mieleen, että noittenkaan niin pääsee pitkälle. Tai jos noin on kunnossa, niin musta tuntuu, että mahdollistuu niin paljon asioita. Ja sitten ehkä tämmöisenä yhteisenä vinkkinä voi sanoa niin kuin kaikille urheilijavalmentajille, että puhukaa. Joo. Eikö? Joo, viestikää. Ihan kyllä. Jep. On ihan ok joskus näyttää myös esimerkiksi tunteet ja paskat päivät. Niinpä. Ja siinäkin voi parantua tai niin kuin oppia siitäkin lisää. Olisikohan tämä tässä? Voisi olla. Joo. Hyvä, jos jaksoit näin. Mä voisin lähettää vielä muutamalle ihmiselle terveiset. Miika Forsström, toivottavasti kuuntelit. Sussa on ollut tosi paljon apua mun valmentajauralla. No Kemppaiselle mä nyt viittiin lähettää. Ei jaksa sille.
ja Toukolle. Mutta Toukolle ei varmaan katso tätä, mutta terkkuja jos katsot. Kyllä se katsoo. Joo, mutta kiitos ja varmaan lisää videoita tulee. En osaa nyt tällä hetkellä sanoa, että millä tahdilla, mutta jostain... Mä katsoin kelloa, että vieläkö kerkiä. Joo. Niin. Mutta silleen, että tämmöisiä urheiluun liittyviä teemoja todennäköisesti tulee olemaan. Haluamme varmasti esimerkiksi puhua urheilijan erityiskysymyksistä. Ja tässä vaiheessa jo semmoinen pikku tiiseri tähän, että naisurheilijan erityiskysymykset ei ole aihe, joka koskee vain naisia. Joo, hyvä pointti. Kiitos. Hei hei! Stay tuned.